Tuukan moottori vielä möyryä viimeiset minuutit. Joo. No niin, nyt on kello 8. Joo. Kato se kapulan numerot, et samputtaa. No kato kamerasta. No niin, moro. Moro. Hyvät jatkot. No niin, Nevin 8 hissi. Niinkö näkyy, viimeinen nousu. Tää menee nytten kiinni. Kello on 18. Otin viimeisen historiallisen nousun tällä hissillä. Tää puretaan pois ja tähän tulee Doppelmeijerin 6 paikan tuolihissi. D-line, semmonen samanlainen vissiin mitä on Westillä ja tuossa Levi 60 kutoon. Tää on vissiin 92 vuonna rakennettu tämä hissi tähän. Tähän on tämä tässä palvelu jo 34 vuotta. On tullut aika monet laskut ja johonkin väliinhän tämä taisi silloin kun tämä rakennettiin, niin mahtoi olla Suomen pisin hissi. 1600, olisiko joku 40 metriä tämä vetopituus. Tässä on kapasiteetti joku 1440 taisi lukea tuossa taulussa alla, että tunneissa sen verran ihmisiä. Tää etelärinne on tietenkin niin suosittu nykyisin, että vähän mennään hissikapasiteetti loppa, kun tuossa vieressä tuo Levi Soutti, se on 12 vuotta vanha, eli 14 vuonna on tehty, 2014 vuonna. Se on Leitnerin hissi, 6 paikan hissi. Tää on suosittu alue, tämmöisiä helppoja perheystävällisiä rinkkeitä, niin täällä on monesti pitkät jonot. Niin tarvii sitten hissikapasiteettia lisää, niin se nyt sitten uhrataan tämä tästä. Tämä on kyllä ihan viisas valinta. Toi vanha tuolihissi tuo jääpi tietenkin tuohon rinnalle. Sehän on se varmaan Suomen tunnetuin hissi, että siitä tuli se sitä hankintasotkusta niin valtakunnan laajuinen härdelli, että siinä toimitusjohtaja sai ekaa potkut ja sitten annettiin kunnanjohtajalle potkut ja sitten käynnistettiin rikostutkintoja ja loppuviimeihän siinä taisi olla 8 kunnallispäättäjää tai saada jonkun sortin rikostuomiot siitä vuosien oikeudenkäyntien jälkeen. Kunnanjohtaja sai lähteä, mutta hissin toimitusjohtaja kyllä palautettiin sitten hommiin. Ja se sitten piti säätää valtio sääsi uuden lain sen Lex Kittilä. Se on niinku sen peruin. Ja voi sitten puuttua, jos kunnallishallinto näyttää menevän semmoiseen holtittomaan tilhaan, niin valtio voi vähän niinku huostan ottaa. Se on vähän niinku ainoa musta lammas tällä tunturissa tuolle Leitnerin hissi nyt. Kaikki muut täällä Doppelmeijerin hissiä. Hyvä hissihän on sekin ollut tavallaan mukava matkustaja ja näin, mutta kyllä mä ymmärrän senkin pointin siinä, että jos muut hissit on erimerkkisiä, niin se varaosa ja tämmöiset huoltovarastot sun muut, niin ne hankalia kopittella niin paljon erilaisia kaikkia perusrullia sun muita laakereita, mitä nyt tarvii. Kyllähän tuossa Leitnerin hississä jo ikäkin tietenkin vähän näkyy. Sen verran vanha. Mutta tämä hissi se on jaksanut porskutella. Se tulee se uusi D-line 6-paikkainen, niin siinä on kapasiteetti, eli montako henkilöä se ostaa tunnissa, niin se on joku 3000 henkilön luokka, eli se niin yli tuplaantuu.
Kyllähän tuommoisella tuolihissillä on mukava niin näin itsekin lasken lumilauvalla, niin on mennä. Että siinä voi leppuutella jalkoja ja sitten varsinkin tässä näissä Stoppelmerin D-Lineissa, kun niissä on se uusi turvakaari kautta tämä jalkatuki on semmonen, se on semmosia pieniä kolmiomallisia ja se turvakaari tulee joka ihmiselle niin jalkojen väliin semmonen rauta. Niin siihen saapi tosi mukavasti lumilauva, jos siinä vieresellä paikalla ei oo ketään. Se on niin tosi matkustajaystävällinen. Tämmönen ankkurihissi, kun se päivän näillä lasken, niin se alkaa aika lailla huutuu paikat lauvan kanssa kun mennään. Tuolihissi on silleen hauska, että niissä leppuuttelee lihakseen samaa. Tuotaanpa vetolaitteita. Tässä oli joku yli 196 tässä näitä vetolaitteita niissä Porissa. Niin melkein 200. Tuo väli on niin ehkä joku 12 metriä, mitä hällii 10 metriä. Tuossa laskeskelin, että jos tämä hissin niin vetopituus on 1600, oliko se 40 vai mitä? Ja se nyt vielä kääntöpyörällä 1700 kertaa 2, niin sulla olisi niinkö 3400 metriä olisi tätä vaijeria ja näitä kapuloja, niin paljon se sitten tekee, jos se 3400 ja 200, niin mitä se tekee tuommoinen ankkurin väli? Joku 15 metriä tulisi. No, en tiedä. Ei jaksa laskea. Kuunnellaanpa kuinka tämmönen vanha ankkurihissi niin loksahtelee tuosta rullista läpi. Siinä on tuommoinen pieni sulosointu. Tuossa on tosiaan nyt tuossa oikealla, niin siihen on viime kesänä niin on tuo myllätty uusiksi tuo rinne. Siihen on tehty valaistus ja lumeitus on niin rakennettu kokonaan uusi. Laitettu tehty tosi leviä rinnettä, siinä niin kaksi vierekkäistä rinnettä on yhdistetty tosi isoksi leveäksi rinteeksi, niin varmaan niin tämä uusi tuolihissi mikä tulee, niin se on lähinnä toi rinne nyt on se mitä se tuolihissi niin palvelee. Näin se on, kehitys kehittyy. Täällä on kyllä aika hyvällä tahilla uusittu näitä hissejä, niin modernisoitu. Siinä uutisessa taisi lukea, että olisi niin neljäs Stoppelmeirin D-Line, mitä tulee leville, joka tulee tähän, mutta mä en oikein tiedä, että onko se sitten, että se on Vesti ja Siksi ja sitten onko se Glacier Expression kanssa D-Line, mutta siinä on kyllä karvalakkiin varustelu tai jotain, kun se on niin kuin, siinä ei ole mitään automaattiturvakaaria eikä näin. Ehkä se on sitten se 4. D-Line, kun tämä tulee, tai 3. tähän tulee niin 4. Tämä korkeus nyt tähän tulee se yläasema siihen uuteen hissi. Tälle kohtaa näin ja tonne nyt lähdetään sitten laskemaan 8.3. Tai pääasiassa. Mä nyt menen tonne kääntöpyörälle asti, että saan tämän koko vanhuksen hyvästeltyä kunnioitettavasti. Ei sanotaanko niin. Ja laskitko pois sitten. No ehkä mä potkuttelen tuosta. Se on niin siliän näköinen. Kai se sen verran luista, se on kyllä aika tasan. Niin toi korkeus tuossa joku 230 metriä on se vertikaali ero maasta tähän. Ja tällä hissillä se taisi olla, paljonko se 220 ja tällä taisi olla joku 230, eli aika lailla tämähän tasaista tämän loppumatka. Niin se taisi olla, että nyt ollaan niinkö tämä päätepysäkki joku 232 ehkä ja toi olisi niinkö 10 metriä alempana toi välipysäkki.
Olisi ollut siihen juomaankin tässä juua, mutta sehän unohtui taskun pohjaan. Että näin. Goodbye. Hyvin palvellu hissi.